Hei, minun nimeni on Janne Korhonen ja olen yksi Poliisiammattikorkeakoulun pääsykokeisiin valmentavan kurssin vetäjistä. Minun tehtävä on toimia enemmänkin tämmöisenä valmentajana ja coachina. Tykkään valmentaa psyykkistä valmistautumista, psyykkisiä taitoja siihen, kuinka harjoitellaan johonkin tavoitteeseen, miten tavoitteeseen päästään, kuinka vähennetään stressiä, resilienssiä, psyykkisiä taitoja niin, että me ollaan siinä suoritustilanteessa vahvimmillaan ja mahdollistuu se eteenpäin meneminen ja pääseminen siihen oman tavoitteeseen. Meillä on 5 kuukautta aikaa vetää psyykkistä valmennusta. Tämä on jo 3. kurssi. Uskon, että tästäkin kurssista tulee hyviä ihmisiä ja toivon, että nämä ihmiset, jotka tällä kurssilla on, niin saavat tästä paljon muutakin kuin pelkästään pääsykokeisiin edellyttävää materiaalia. Toivon, että he saavat edellytyksiä ja edellytyksiä, vaan enemmänkin välineitä, psyykkisiä välineitä kohdata haastavia tilanteita elämässään niin kuin muutenkin. Poliisiammattikorkeakoulun pääsykoe on yksi tavoite. Elämässä voi tulla muita tavoitteita, ajatuksia, joihin haluaa pyrkiä. Se voi olla harrastuspuolella tai perheen kanssa tai joku muu tavoite. Niin näillä taidoilla, näillä keinoilla, mitä tällä käydään, niin varmasti pääsee pitkälle.